Iltaa vaan, hitto mikä olo, hirveä flunssa tai hirveä lenssu tai iske ja tommosta. Ja onneksi mä sitten tajusin, että mullahan oli täällä tällaisessa rasiassa. Tää ei vielä tarkenna täällä tässä valosuudessa. Mä näytän ihan punaiselta tyypiltä tässä vielä, mutta se kun ottaa sen aikansa, kun se näyttää sen oikean valos, toi oikein... Toi kuva muuttuu sitten, niin kuin, no niin nytkin mä en ole, tässä kun mä koitan tässä, niin nyt näyttää punaiselta, kun tää valo on tonne heikko, mutta kun mä menen tähän, niin nyt näyttää paremmalta. Joo, niin tällaista löysin, tajusinkin, että mullahan on tällaista... Histakmiinia, histakkia täällä, niin autetaan sillä sitten tätä flunssaa. Aivan hirveä flunssa, nenä on kohta ihan punaisena. Niin kuin se tähän näkyykin jo, kohta se on ihan punaisena. Tää puoli on jo aika dubboxissa ja kohta on niin punainen kuin paloauto, ei kehtaa mihinkään lähteä, kun on niin punainen kuin mitään rajaa. Kaikki ihmettelee, että mitäs toi punastelee niin saatanasti. Joo. Tässä olisi mun iltapalavinkki, iltapala vaan. Juustoa vähän ja tummaa leipää ja tuommoista kukkosoosia. Suosittelen. Toimii. Joo. Mä yritän tätä lentsua parannella tässä ja tällaista. Ja otetaan aamullakin tämmönen pillerinaamari, jos sitten toimii tossa. Aamulla otetaan mukaankin tommonen pilleri, jos ei se aamulla toimi, niin otetaan matkaan muut yksi ainakin pilleri, että sillä pärjäisi ja vedetään sitten naamari, että lähtee. Mä jatkan tästä, eli joo, hirveä olo vaan, että ei ole varmasti lenssu tulossa, mutta katsotaan minkälainen olo on aamulla. Sitten näihin kuvien näihin tunnelmiin täältä vielä tähän, kohta lähdetään nukkumaan näihin kuvien näihin, hyvää yötä vaan vielä ja täältä tähän.